Ja tervetuloa pitkästä aikaa Roitso-blogsiin ja tänään pyöräytetään täytekakku. Aloitetaan pohjan teolla ja pohjaan tarvitaan tämän näköisiä raaka-aineksia. Siellä on sokeria, leivijauhetta, perunajauhoa, puolikarkeaa vehnäjauhoa ja kananmunia. Muistakaa ottaa itselleen ne kulho. Ja tänne kulhoon 6 kappaletta huoneenlämpöisiä kananmunia. Ensin 6 kanan. Ja sekaan isketään 2 desiä sokeria. Siitä toi. Ja sen verran sekoitellaan, että saa piirtää semmosen kaheksikon, joka jää vähän sekaan näkymään siihen pintaan. Let's do it! Ja näin, nyt siihen pintaan jää tämmönen kaheksikko vähäksi aikaa. Ei katoa ihan heti. Se on siinä. Ja sitten otetaan uusi kulho, johon isketään 2,5 desiä vehnäjauhoa. Ensimmäinen, toinen ja tommonen puoliksi. Sitten 1,5 desiä perunajauhoja. Tuosta noin. Sitten 1 teelusikallinen leivijauhetta. Tuosta. Sitten sekoitellaan lusikalla. Sitten kaetaan tätä jauhoseosta tänne siivilään. Pikkusen tuosta noin. Pikkusen kolistellaan, se tippuu tänne näin. Käännellään rauhallisesti tänne sekaan. Pitää olla tosi varovainen tässä hommassa. Ei hirveästi noita reunoja saisi kaapia. Pistetäänpäs tässä vaiheessa uuni päälle 175 astetta. Keskilämpö. Noin, nyt se on sekoiteltu sinne. Sitten otetaan tämmönen vuoka. Otetaan tuosta perus margariinia. Tuohon noin. Sitten tämä voipalane käsillä pyöritetään joka paikka. Muistakaa olla todella tarkkana. Eiköhän se siinä. Sitten otetaan korppujauhoja ja laitetaan tänne voideltuun vuokaan. On verran vaikka aluksi. Sitten pyöritellään. Sitten lisätään. Tässä on helpompi, niin ei haittaa vaikka noita vähän tippuu. Saadaan ihan joka kohta. Kyllä. Minä sanoisin, että se on aika lailla siinä. Sitten otetaan tämä meidän pohjaseos varovasti täältä. Tänne näin. Ja kaadetaan tänne korppijauhotettuun. Täällä. Nyt on todella lähellä. Voisi melkein sanoa, että 175 astetta. Isketäänpä tuosta nyt tuo sitten tonne uuniin. Tätä ei kannata todellakaan hirveästi heilutella. Sinne noin ja luukku kiinni. 40 minuuttia. Jos alkaa tummua liikaa pinta, niin sitten leivinpaperi siihen pinnalle. Ja 25 minuuttia pidin ja ostin sen sieltä. Ei ihan hirveänä noussu. Käännetäänpä se toisinpäin ja katsotaan, mikä on sitten tila. Sehän irtos keposta. Ihan hyvän näköinen kuitenkin on. Ihmeellistä. Muistakaa sitten ennen kuin käännätte tämän kakkupohjan, niin kokeilla tämmöisellä cocktailtikulla, että onko se varmasti kypsä. Kakun paksuimmasta kohdasta tökkäätte ja jos jää taikinaa, silloin se ei ole vielä tarpeeksi kypsä. Jos ei jää mitään, se on kypsä, sitten voi kääntää. Mä en äsken vaan näyttänyt tätä vaihetta. Video. Siinäpä se nyt on. Vähän aikaa jäähtyä tuolla kuvu alla ja sitten nostetaan jääkaappiin.
Ja yksi yö annetaan siellä olla ja huomenna tehdään sitten siihen täytteet ja koristellaan kakku. Jatkamme huomenna. No niin, ja sitten kun on yö yli nukuttu, niin jatketaan tuota täytekakun täyttämistä. Eli otetaan tämmönen kattila ja siihen laitetaan 0,5 desiä kylmää vettä. Sitten 0,5 desiä sinne. Sitten liivata lehtiä 3 kappaletta. Sitten otetaan kulho ja isketään sinne 2,5 desiä kuohukermaa. Näin. Ja vaniliinisokeria 1 teelusikki. Sitten koneella aletaan tekemään siitä kermavaahto. Hyvän näköistä on tullut nyt jo. Niin sitten sekä isketään 0,5 purkkia maitorahkaa. Maitorahka sisässä. Sitten taas vähän sekoitellaan. Helvetin hyvä. Sitten otetaan toinen kulho. Ja tänne kulhoon isketään tämmönen tuore juusto Philadelphia. Näin, nätisti se sille tuksasti. Sitten perään isketään kinuskikastiketta, melkein koko purkki. Sitten otetaan tämmönen pikkurasia ja mitataan sinne 0,5 ja 2 desiä. Siitä tuolla. Vähän sulatellaan. Näin saatiin vähän löysemmäksi. Ja sitten kun täällä oli lillumassa nämä liivata lehet, niin päräytetään levy putoselle. Noin. Ja kiehautetaan ne siinä niin, että ne katoaa näkyvistä. Alkaa sulaamaan. Sekoitellaan tästä. Sitten otetaan tämä liivata seos ja kaidaan tänne sekaan samalla. Pikkuhiljaa sekoitellaan tätä. Siinä meillä on nyt seos. Ja lisätään sittenkin nuo loput maitorahkat tonne vielä. Sitten tämä sörsseli kaetaan tänne kermavaahon sekkaan. Näin. Sitten otetaan täältä se eilen leivottu kakkupohja. Isketään tähän pöydälle. Ja laitetaan tänne kylmään vähän aikaa tää täyte. No niin, ja sitten pitäisi olla taituri. Tää tuota niin kannattaisi leikata 3 osaan, mutta tää on täältä niin paljon syvempi, tää ei ihan noussu niinku halutulla tavalla, niin mä leikkaan sen vaan 0,5 ehkä. Ja noin, sain sen leikattua sitten vielä 3 osaan. Ja sitten otetaan tämmönen kuppi. Laitetaan kahvikuppiin pikkusen maitoa tuonne. Noin. Sekoitetaan sekaan tätä kinuskikastiketta. Sekoitellaan niin, että tulee tämmönen vähän kellertävä väri, niin se kinuski on sinne sekoittunut. Sitten vähän kostutellaan kakkua. Kyllä, mä sanoisin, että se on siinä. Sitten tätä meidän täytettä jääkaapista otetaan ja laitetaan tänne väliin. Noin, se ei ollut vaikea juttu. Sitten tähän keskikerrokseen isketään 0,5 hiloa. Ja sitten täytettä taas. Kuten näkyy, se pikkasen valuu, niin sormella voi pyöräyttää tästä näin. Joka puolelle. Ja sitten vielä kostutetaan tämä pintakin tästä. Sitten kun kakku on aika lailla valmis, niin kupuu päälle ja isketään jääkaappiin viileäseen. 2 purkkia kuohukermaa. 2 teelusikallista sokeria sekaan. Jaa, ei muuta kuin pöräyttelemisiin. Alkaa olla aika kermavahtomaista, niin sekaan heitetään yksi tommonen maitorahkapurkki. Pistetään koko purkillinen. Ja taas sekoitetaan. Nyt on erittäin jämäkä olosta kermavahto.
Sitten otetaan kakku täältä ja tiputetaan tuohon lattialle. Lusikalla tähän päälle kermavaahtoa. Sitten veitsellä pikkasen levitellään. Sitten otetaan pursutin ja täytetään pursutin kermavaaholla. Näin. Eihän se meikäläisen taidoilla ihan täydellinen ole, mutta riittävä, riittävä. Sitten pistetään tommoset ruusut tuohon pieni. Siinä meillä on täytekakku. Ja näin saatiin valmiiksi vihdoin ja viimein täytekakku. Pitäisi olla ihan helvetin hyvä makunen. Itse leivoin sen mummolle. Hyvää syntymäpäivää mummolle. Ulkoapäin ei ehkä ihan viimeistä huutoa ole, mutta se sopii meikäläiselle. Ei muuta kuin täytekakkuja tekemään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.